Moikka! Tervetuloa Nopea Karakelle Sipoon Söderkullaan. Mä oon Noora. Ja mä oon Sisi. Me esitellään täältä nyt tilat. Eli täällä on ekana monikäyttöinen kahvilatila. Esimerkiksi voi leipoa, kokata, syödä. Tässä on hyvät pöydät vaikka opiskelun tai lautapelien pelaamiseen. Ja seuraava voidaan mennä kattoo Karaken pelihuonetta. Jokaiselle jotain Nintendo Switch, autosimulaattorit. Täällä on biljardipöydät, sohvat myös. Täällä on meidän musatilat ja mitä soittimia. Mennään seuraavaksi vielä meidän lempitilaan. Täällä on tilaa vaikka mille aktiviteetille. Lähdetään katsoa Karakea. Täällä on kaikki, mitä tarvii mopon ja autojen korjauksen. Tää on aika unelmapaikka sitten, jos haluaa korjailla mopoja ja autoja. Täällä pääsee myös pelaamaan korista ja sulkapalloa. Tervetuloa Nopea Karakelle. Olet sitten nuori tai aikuinen.